Terve! Mä kävin tuossa just kaupassa, noin täällä Gdanskissa Puolassa, ja meinasin ruveta tuossa jo tuhertamaan hommia, mutta sitten mä ajattelin, että laitetaan pienet terveiset sinne Suomeen ennen kuin aloitan, niin ihan tästä hintatasosta. Mä kävin ostamassa vähän perustarvikkeita, mulla on vähän huono tapa poltella tuota tupakkaa, niin myös tupakkaa. Mä astin 3 askia, 100 ässää, Chesterfieldia sinistä, ja mä en tiedä, mitä nämä tarkalaitteet Suomessa maksaisi, mutta jos ne on joku 8-9 euroa aski, niin ne on 24-27 euroa pelkät nämä tupakat. Mun lasku yhteensä tuolla kaupassa oli siis 30 euroa ja 1 sentti. Mutta kun miettii, mitä Suomesta saa, niin esimerkiksi nämä tupakat, ja siihen voisi saada päälle vaikkapa yhden Sommersbyn siiderin. Nämä on ainakin huoltsikalla taitaa olla 4,5 euroa kappale. Tosin nämä on 0,4 pulloja, Suomessa käsittääkseni on 0,33. Mutta okei, eli tässä on mitä sä saat Suomesta. Laitetaan ne tähän, vaikkapa tähän reunaan, noin. Ja sitten katsotaan mitä me saadaan Puolasta. Eli nämä saa Puolasta siihen hintaan plus mitä muuta. No. Saadaan puoli, ei vaan litra, appelsiinimehua tämmöisessä hyvässä pullossa, iso suuaukko, helppo juoda ja saa suljettua käytön jälkeen. Toinen litra mahtuu edelleen hintaan. Tää on vähän tämmöistä helppoheikkimeininkiä, eikö se toreilla siellä vähän tähän malliin puuha. Sitten saa 700 grammaa nakkeja, nää on hyviä nakkeja, mä oon syönyt ennenkin. Paprikasipsejä pussillisen, 170 grammaa, on hyviä, näitäkin olen syönyt aiemminkin. Sitten saa 1, 2 ja 3 pulloa lisää tätä Sommersbytä. Sitten nyt tän eri puolelle. Ja 0,5 kiloa makaronia. Jauhelihaa 0,5 kiloa ja mahtuu edelleen siihen samaan hintaan. Toinen 0,5 kiloa jauhelihaa. Sitten banaaninektaria. En tiedä onko hyvää, enkä tiedä tykkäänkö yleensäkään banaaninektarista, mutta siitä nyt kuitenkin litra tuli otettua. Spagetti bolognese kastikepohja, purkillinen. En yleensä käyttäisi tämmöisiä valmisjuttuja, mutta olen veneessä tällä hetkellä ja täällä on vähän rajoitettu toi ruoanlaittomahdollisuus, niin otin siksi ja toisen purkin samaa. Ja tosiaan edelleen samaa hintaa menee suomalaisen, tai ainakin monen suomalaisen lempijuomaan, maitoa, litra. Ja onkohan tää nyt sitten palvikinkkua, 326 grammaa, tämmöisessä verkossa kai se on palvikinkku. Suolakeksejä, nämä on ihan niinku samanmakuisia kuin tuksuolakeksit, jotka on siellä nimeltään vähän tunnetumpia. Eri nimi vaan. Ja sitten Radamer-juustoa 250 grammaa, tää on suht lähellä emmentaalia sitten. Ja sitten vielä tuohon päälle yhden askin tupakkaa. Eli nämä kaikki mahtuu siihen 30 euroa ja 1 sentti hintaan, joka muuten sisälti 2 muovipussia, joita ei nyt näytetä tällä videolla. Mutta joo, ja meille lupailtiin kaikenlaista, kulittiin EU, että se ruoka halventuu ja niin poispäin. Mutta, ja kyllä se varmasti onkin halventunut jossain, mutta vaikka siellä Suomessa ostovoima onkin vähän toisenlainen, niin ei se ero nyt varmaan ihan näin iso ole. Mä en saa tätä kameraa käännettyä, mutta mä koitan tästä, mä en näe mitä tästä nyt näkyy. Mutta joo, eli Suomen osuus on tässä. Toki jos ei ole mitään paheita, niin
Näitä ei silloin tarvi, mutta siinä on mitä saa Suomesta ja samalla hinnalla sitten kun ottaa Puolasta ostoksensa, niin tulee nämä kaikki. On siinä jonkunlainen ero. Täytyy vaan lähteä terveisiä sinne päättäjille, että miettikää nyt, että onko ihan kohdillaan ne maksut, että voisiko välillä pyytää vähän vaikka alennuksia Suomenkin valtiolle. Ei muuta. Terve.